Kiitoksia ja hyvää päivän jatkoa täältä minunkin puolestani. Tosiaan niin harmillisesti kävi, että toi hallitusneuvos Lotta Hämeenanttila, jonka puheenvuoroa varmaan olette pitkälle odottaneet, niin tosiaan sairastui ja aamulla tuli tänne kiireinen toimeksianto, että tulla tänne hänen tilallaan. Niin nyt käydään vähän yleisemmällä tasolla, kun oli tarkoitus nyt kuitenkin sosiaalitulain tilannetta ja nimenomaan näitä kalvoja on yrittänyt kerätä tähän, mitkä ehkä teidän ryhmään kiinnostaa sitten enemmänkin. No, tämä uusi sosiaalihuoltolakihan tosiaan tulee voimaan pääsääntöisesti 1.4. Muutamia pykäliä, esimerkiksi kotipalvelua koskevat, sovelletaan nyt jo vuoden alusta. Ja sitten siellä on jotakin kohtia, jotka tulee vasta 1.1.2016. Mutta pääsääntöisesti tosiaan huhtikuun alusta laki astuu voimaan. Tässä on tarkoitus tehdä nyt vahva yleislaki. Et sosiaalihuoltolakihan edellinen on lähes 30 vuoden takaa, eli siitä on todella niin kun, aika on kulunut ja yhteiskunnan tarpeet ja elementit on muuttuneet, niin todella aika oli uudistaa tämä. Ja tällä nimenomaan nyt halutaan siirtää niitä erityislakeihinkin lipsuneita tässä vuosien saatossa yleisiä hyviä periaatteita tähän kaikkia koskevaan yleislakiin. Mä käyn ihan nopeasti tätä perusasioita, mitä tähän lakiin liittyy, niin ja näin. Eli tällä nimenomaan haetaan tätä hyvinvoinnin ja sosiaalisen turvallisuuden vahvistamista, eriarvoisuuden vähentämistä, osallisuuden edistämistä ja nimenomaan tämä yhdenmukaisten tarpeen mukaiset, riittävät ja laadukkaat sosiaalipalvelut tulisi kaikille niin kuin tarjolle. Ja hyvinvoinnin painotus varhaiseen puuttumiseen tässä laissa on paljon pykäliä. Asiakaskeskeisyys ja asiakkaan hyvä kohtelu on tietenkin ihan keskeistä ja se on tänne sisään kirjoitettu moniin kohtiin. Yhteistyön tekeminen, laajentaminen on samoin monessa pykälässä ja se on tietysti yksi, mikä vammaispalveluita kaiken kaikkiaan niin kuin varmasti muuttaa sen asemaa tässä kunnan palvelurakenteessa, että vammaispalvelut on helposti ollut monessa kunnassa vähän erillinen saareke ja tämä sosiaalihuoltolaki itsessään tekee sen myös vammaispalvelut osaksi sosiaalihuollon kokonaisuutta entistä vahvemmin sekä sosiaalihuollon sisällä, mutta myös tämä yhteistyö muiden toimijoiden kanssa tulee tässä vahvasti näkyviin. Et siihen velvoitetaan. Lakia sovelletaan nimenomaan kunnalliseen sosiaalihuoltoon, jos ei tässä muuten jossain kohdin erikseen säädetä. Ja sosiaalihuoltoon on tämä yleisen turvallisuuden ja hyvinvoinnin edistäminen. Ja sitten myös nämä yleensä erityislainsäädännön mukaiset palvelut kuuluu yhtä lailla tähän sosiaalihuoltoon. Ja vammaisten näkökulmalla on tietysti tämä pykälä tässä, että jos henkilöllä on muun lain nojalla oikeus sosiaalihuollon saamiseen, niin pitää soveltaa niitä säännöksiä, jotka parhaiten toteuttavat asiakkaan etua, kun tässä 4. ja 5. pykälässä säädetään. Eli nämä 4. ja 5. pykälä on nimenomaan ne pykälät, joissa määritellään asiakkaan etu, lapsen etu, erityistä tukea tarvitsevat henkilöt. Asiakkaan etu on määritelty tuossa pykälässä 4, ja se on just ne keskeinen elementti sosiaalihuoltolaissa, että lähdetään siitä nimenomaisesta tarpeesta, rakennetaan yksilöllisiä palvelukokonaisuuksia. Ja tässä on myös nämä läheiset ja omaiset huomioitu uudella tavalla aikaisempaa laajemmin. Täällä tavoitellaan sitä, että itsenäinen suoriutuminen ja omatoimisuus vahvistuu ja mahdollistettaisiin läheiset jatkuvat ihmissuhteet. Ja ennen kaikkea tämä tarpeisiin nähden oikea-aikainen, oikeanlainen, riittävä tuki on tässä sosiaalihuoltolaissa tavoite. Eli tämän tavoitteena on muuttaa kuntien palvelurakennetta ihan selkeästi varhaisempaan puuttumiseen päin. Et nythän tällä hetkellä ne palvelut aika lailla keskittyy näiden erityislakien mukaisiin ja hyvin korjaaviin tilanteeseen, että ollaan jo aika pitkällä asiakkaan tilanne on monimutkaistunut ja ongelmat on kasvaneet ennen kuin sosiaalihuolto toimii. Ja tässä haetaan niin kuin isoja muutoksia nyt kuntiin, että miten toimitaan. Tämä mahdollisuus osallistua ja vaikuttaa omissa asioissa on tietysti näitä keskeisiä periaatteita. Samoin kielellisen, kulttuurisen, uskonnollisen taustan huomioiminen ja tämä toivomuksia, taipumuksia ja muita valmiuksia vastaavan koulutuksen ja väylän työelämään ja osallisuutta edistävään toimintaan, että niiden mahdollisuuksien lisääminen näkyy täällä monessa kohdalla.
asiakassuhteen luottamuksellisuus ja yhteistoiminta näitä keskeisiä periaatteita, joita sosiaalityössä toimitaan, niin on tietenkin osa tätä lainsäädännön kokonaisuutta. Sosiaalityötoteossa on kiinnitettävä erityistä huomiota erityisen tukea tarvitsevien asiakkaiden edun toteuttamiseen. Tämä on sellainen kohta, jota kohta avaan vähän myöhemmin lisään, eli täällä nimenomaan nyt nostetaan, paitsi että on yleislaki kaikkia koskevana, niin myös tämä niin kuin sosiaalityön perimmäinen tavoite pitää huolta niistä, jotka eniten apua tarvitsee, niin tässä laissa tulee vahvasti esille ja hienolla tavalla. Nämä erityistä tukea tarvitsevat asiakkaat on määritelty tämän lain 3. pykälässä. Ja sosiaalihuoltolaissa erityistä tukea tarvitsevalla henkilöllä tarkoitetaan henkilöä, jolla on erityisiä vaikeuksia hakea ja saada tarvitsemiaan palveluita. Ja tämä on tavoitettu, että tämä ryhmä olisi aika pieni. Esimerkiksi kaikki vammaiset tai vammautuneet eivät ole niin kuin mitenkään välttämättä erityistä tukea tarvitsevia asiakkaita, koska saattavat hyvinkin olla aktiivisia ja omatoimisia tuen ja palveluiden saamisessa. Tämä on hyvin niin kuin sellainen asia, joka täytyy katsoa asiakaskohtaisesti, että kuuluuko tähän ryhmään. Jos haetaan niin kuin sellaisia asiakkaita tilanteessa, jossa esimerkiksi kognitiivinen tai psyykkinen vamma tai sairaus, päihteiden ongelmakäyttö, usean yhtäaikaisen tuen tarve tai muu vastaava syy, nimenomaan, että se vaikeudet näkyvät sekä hakemisessa että palveluiden saamisessa. Et joku tällainen vastaava tilanne esimerkiksi voisi olla puutteellinen kielitaito ja traumaattiset kokemukset, tai esimerkiksi asunnottomuus, päihdeongelma, sosiaalisten tilanteiden pelko. Meillä on paljon tällaisia asiakkaita, jotka eivät kerta kaikkiaan niin onnistu selviytymään täällä palveluviidakossa. Ja myöskään niin ikääntyneisiin tämä ei pelkästään se pelkkä ikä samalla tavalla kuin pelkkä vammakaan ei aiheuta, että kuuluu tähän ryhmään, vaan tässä on ajateltu, että tämä ei ole todella hirveän iso tämä asiakasryhmä, mutta se on nostettu monessa kohden täällä lainsäädännössä vahvasti esille. Hyvinvoinnin edistäminen kaiken kaikkiaan on tässä laissa nyt aikaisempaa paremmin nostettu esiin, paitsi että ohjausta ja neuvontaa, mikä tietysti ennenkin on ollut sosiaalihuollossakaan keskeisenä, se on omana pykälänään, ja siitä on tarkkoja ohjeistuksia, että miten sitä tukea pitää ja palveluista pitää tiedottaa. Mutta ehkä uusi asia on tämä rakenteellinen sosiaalityö, ja samoin tämä hyvinvoinnin seuraaminen ja edistäminen erityistä tukea tarvitsevien henkilöiden ja lasten ja nuorten hyvinvoinnin osalta. Että nämä on ehkä minusta sellaisia johtamiseen liittyviä pykäliä, mistä erityinen vastuu, että nämä siellä kunnassa tulee ja kunnan erilaisissa palveluissa hoidettua, niin on näitä palveluita johtavilla ja ohjaavilla esimiehillä, päälliköillä ja muilla. Että tämä tieto, mitä kentältä tulee, niin että se osataan jalostaa, hyödyntää näiden asiakkaiden parhaaksi. Että on tietoa, mitä seurata ja että se pitää päästä tuoda sinne päätöksentekoon ja vaikuttaa ja kehittää niitä palveluita niiden asiakkaiden tarpeiden mukaan. Omana pykälään on nostettu tämä erityistä tukea tarvitsevien hyvinvoinnin edistäminen. Ja tämä velvoittaa kuntaa, että nimenomaan kunnallisten viranomaisten pitää seurata ja edistää näiden erityistä tukea tarvitsevien asiakkaiden ryhmän hyvinvointia ja kehittää siihen liittyviä palveluja, jotta näitä epäkohtia ja voitaisiin poistaa ja ehkäistä niitä syntymistä. Tämä tiedon välittäminen on kauhean keskeinen asia. Meillä tällä hetkellä on sosiaalihuollon haasteena se, että meidän asiakastyöstä tuottama tieto on hyvin hajanaista ja sirpaleista. Ja tähän liittyviä niin kuin rakenteellisia korjauksia on tulossa. Että muun muassa nyt tämä vireillä oleva sosiaalinen asiakirjalaki on yksi, mikä ohjeistaa ja määrittelee tarkemmin, että mitä tietoa kerätään, miten se dokumentoidaan ja miten sitä faktaa sieltä saataisiin ulos, jotta voitaisiin hyödyntää sitä paremmin tiedon tuotannossa ja palveluiden kehittämisessä. Ja edelleen tässä on tätä samaa, menee ehkä toiston puolelle, mutta on niin tärkeä asia, että tätä tulee korostaa, että palvelu annettaessa ja niitä kehitettäessä on kiinnitettävä erityistä huomiota näiden erityistä tukea tarvitsevien henkilön tarpeisiin ja toivomuksiin. Tähän on kerännyt näitä kohtia juuri nimenomaan, koska vammaisissa varmasti näitä erityisen tuen tarpeeseen ryhmiin liittyviä asiakkaita ja kehitysvammapuolella löytyy paljon, joskaan tosiaan ne eivät kaikki sitä ole.
Mutta tavoitellaan nimenomaan sitä, että kaikkein vaikeimmassa asemassa olevat henkilöt saavat sen tuen ja avun. Ja tämä erityisen tuen huomioon pitää tehdä kaikissa palveluissa. Muun muassa esimerkiksi ohjaus- ja neuvontatyö on sellainen, että tarvittaessa sosiaalihuollon täytyy mennä esimerkiksi kotiin viemään sitä tietoa, jos asiakas ei pysty sosiaalisen verkkojen tai liikkumisen esteiden vuoksi saamaan sitä tietoa tarpeeksi. Esimerkiksi kotikäynnit, ohjauksen ja neuvonnan välineenä on sellainen ihan tapa, miten pitää toimia, että se tieto saadaan perille. Eli tämä lainsäädäntö painottaa sen ohjauksen ja neuvonnan merkitystä aikaisempaa enemmän. Sitten tässä laissa on myös tämmöisiä erityisiä säännöksiä hoidon ja huolenpidon turvaavista päätöksistä. Tämä on sellainen pykälä 46, joka tulee voimaan vasta 2016, ja se määrittelee sosiaalityöntekijälle velvollisuuden tehdä tämmöinen hoidon ja huolenpidon turvaava päätös, jolla sitten yhdistetään kaikki sosiaalihuollon palvelut tarvittaessa, että jos ei niitä muilla tavoin saada niitä asiakkaan välttämättömiksi katsottuja palveluita noudatettua. Ja tämä tulee sen takia vähän myöhemmin voimaan tämä erityisen tuen hoidon ja huolenpidon turvat päätökset, koska tämä vaatii kunnilta sekä tietojärjestelmään liittyviä haasteita, mutta myös näihin johtosääntöihin ja käytäntöihin liittyviä sopimista, että tämä on sillä tavalla uudenlainen pykälä. Lastensuojelun puolella näitä on toteutettu aikaisemmin, mutta nyt tämä kohta tulee tänne erityislainsäädännön puoleen. Sitten hieman tätä asiakasprosessia. Sosiaalihuoltolaki nyt tässä uudessa muodossa määrittelee paljon, miten sosiaalihuollossa se asiakasprosessi toimii. Ja tässä on tavoite, että tämä palveluiden kulku olisi samankaltainen riippumatta siitä, mihin erityispalveluun tullaan. Ja asiakkuus lähtee siitä, kun tieto tuen tarpeesta tulee sosiaalitoimistoon. Se voi tulla hakemuksen kautta, se voi tulla omana yhteydenottona, tai se voi tulla ihan sitä kautta, että viranomainen itse saa tiedon sosiaalityön tai sosiaalihuollon tarpeesta ihan muuta kautta, vaikka muun asiakaskontaktin yhteydessä. Kiireellinen apu täytyy arvioida heti ja laittaa siihen liittyvät toimenpiteet. Mutta sen jälkeen tulee palvelutarpeen arvio. Tämä on nyt sellainen, mitä tässä laissa avataan, käyn siitä kohta tarkemmin vähän, että mitä se edellyttää, mutta tässä on tarkoitus siirtää tätä painopistettä nykyisestä tai vanhasta laissa, jossa on ollut asiakassuunnitelma kaikille asiakkaille, niin että nyt tehtäisiin ennemminkin varhaisemmassa vaiheessa tämä laaja palvelutarpeen arvio ja asiakassuunnitelma vasta myöhemmin, jos se on tarpeellista sitten asiakkaan palveluiden kannalta. Mutta nimenomaan, että kaikille tehtäisiin heti alussa se kartoitus laajempana kuin ennen, että mitä tarvitaan, jotta pystyttäisiin varhemmin puuttumaan. Seuraava uusi asia, mikä lainsäädäntö nyt määrittelee, on tämä oma työntekijä, joka tulee tehdä tässä palvelutarpeen arvioinnin yhteydessä. Sen jälkeen on päätös palveluista ja palveluiden järjestäminen. Ja asiakkuus päättyy, kun tuen tarvetta ei ole. Eli tätä on yritetty kauheasti selkeyttää tätä prosessia. Toki päätös palvelusta nyt ei ehkä tässä käytännön elämässä aina ole juuri tuossa vaiheessa. Se saattaa olla silloin, kun tehdään kiireellisiä palveluita tai että niitä sovelletaan toki sitten sen tilanteen mukaan, mutta selkeästi asiakkuus alkaa ja se päättyy tiettyyn aikana, ja kun se päättyy, niin siitä tulee merkitä sinne asiakasasiakirjoihin, että se pitää kirjata sinne, että asiakkuus on päättynyt. Et yritetään saada tähän sellaista selkeyttä myös näissä toimintamalleissa. Lain muutamia keskeisiä periaatteita, mitkä tietysti tähän teidän asiakassegmentille kuuluu, niin on myös tämä, että sosiaalihuolto tulee toteuttaa lähtökohtaisesti siten, että avio- ja avopuolisolla sekä muilla perheillä on mahdollisuus asua yhdessä. Myös sosiaalihuoltolaki määrittelee sosiaalipalvelun toimitiloja, että niiden pitää edistää asiakkaiden vuorovaikutusta ja siinä pitää huomioida nämä tarpeet ja edellytykset, esteettömyys, yksityisyyden suoja. Ja tämä on varmasti sellainen, mikä nykyisille tiloillehan ei välttämättä heti voida mitään, mutta mikä täytyy ottaa sosiaalihuoltoa suunniteltaessa huomioon myös niiden tilojen osalta. Avasin tähän vielä tämän ohjauksen ja neuvontaan liittyvän pykälän, koska tämä on hirveän tärkeä ja tämä on osa sitä, miten siihen varhaiseen puuttumiseen päästään. Niin tähän tiedotukseen ja neuvontaan täytyy panostaa kunnissa. Ja nimenomaan nämä tarkoitus, että sitä neuvontaa ja ohjausta on siellä, mihin asiakkaat ja kuntalaiset muutenkin liikkuu. Eli sosiaalihuollon pitää jalkautua
niihin paikkoihin. Terveyskeskus esimerkiksi on sellainen paikka, missä olisi tarkoituksenmukaista, että jatkossa tämä sosiaalihuollon tiedotus ja neuvonta löytyisi ja muitakin näitä tahoja. Et ei ole tarkoitus, että asiakkaat enää tulevat välttämättä sosiaalihuoltoon, vaan helpotetaan tätä, että se tieto kulkee. Ja tässä on tämä kohta, josta jo puhuinkin, eli se tieto palveluista pitää olla saatavilla ja siinä muodossa, että se ymmärretään. Eli nyt erityinen panostus sinne kaupungin nettisivuille, ilmoitustauluille ja näihin pisteisiin, missä voidaan tiedottaa ja kertoa, että se aika, että palveluista ei kerrota, että niistä ei niin kauheasti osattaisi hakea, niin se aika on nyt tässä lainsäädännössä. Tai se ennenkään ole ollut näin, mutta että nyt tämä uusi sosiaalituki alleviivaa sitä, että palveluista pitää kertoa. Palvelutarpeen arvio oli nyt tämä uuden painoarvon saanut asia, joka tässä laista löytyy pykälässä 36. Ja tästä määritellään niin, että sen palvelutarpeen tekijällä täytyy olla tarpeen mukainen ammatillinen sosiaalihuollon kelpoisuusvaatimuksesta annettu kelpoisuus, ellei sitten jotenkin muussa lainsäädännössä on määritelty muuta. Ja erityistä tukea tarvitsevien lasten tai muiden erityistä tukea tarvitsevien henkilöiden osalta tämän palvelutarpeen arvioinnin tekemisestä vastaava viranhaltijan tulee olla sosiaalityöntekijä. Tämä 3.5 pykälä eli yhteydenotto tuen tarpeen arvioimiseksi on kauhean tärkeä ja keskeinen tässä uudessa laissa. Eli tämä velvoittaa laajasti nyt paitsi sosiaalihuollon sisällä eri sektoreita, niin muita meidän yhteiskunnallisia toimijoita, terveydenhuoltoa, varuskunnan sosiaalikuraattoreita, opetustoimia, liikuntatoimia, päivähoitoa, pelastuslaitosta, hätäkeskusta, poliisia, Kelaa, Tullia, työvoimaviranomaisia, ulosottoviranomaisia, rikosseuraamusvirastosta, ilmoittamaan sosiaalihuoltoon, ottamaan yhteyttä, jos tulee esille, että on ilmeinen sosiaalihuollon tarve. Lähtökohtaisesti toivotaan, että tehdään näitä matalalla kynnyksellä, kun se asiakas tulee näissä muissa palveluissa esille, että jotain muutakin tarvetta olisi, niin otettaisiin, joko ohjattaisiin asiakas itse ottamaan, tai jos näyttää, että hän ei siitä itse selviydy tai pystyisi tekemään, niin on toivottavaa, että vaikka työntekijä siinä asiakastapaamisen yhteydessä soittaisit sosiaalihuoltoon, että meillä on nyt tällainen tilanne, että olisiko teillä apua tai aikaa tarjolla. Eli lähdetään siitä asiakkaan kanssa tehtävä yhteistyöstä ja asiakkaan suostumuksesta liikenteeseen. Nyt on muutamia kohtia, jolloin tämän yhteydenoton voi tehdä ilman asiakkaan suostumusta, ja ne liittyvät sellaisiin tilanteisiin, kun henkilö on kykenemätty vastaamaan omasta terveydestä ja turvallisuudesta, tai kyse on lapsen edusta. Mutta nämä ovat niitä erityisiä tilanteita, jolloin se ilmoituksen tekijä tai yhteydenoton tekijä joutuu sitten harkitsemaan, että onko näistä asioista kyse. Eli tällä haetaan nyt voimakkaasti nimenomaan sitä muiden sektorien ja sosiaalihuollon välistä yhteistyötä, ettei kukaan, kuka on palveluiden tarpeessa, niin jäisi niiden ulkopuolelle. Tämä palvelutarpeen arvio, joka tehdään asiakkuuden alussa, niin se on tehtävä, laissa on nämä muutamat kohdat sosiaalihuoltolaissa, jotka on tehtävä viimeistään 7 arkipäivän aikana, tai se tekeminen on aloitettava, jos henkilö on yli 75-vuotias tai jos hän saa vammaisetuuksista annetun lain mukaista ylintä hoitotukea tai on erityistä tukea tarvitseva lapsi. Erityislainsäädännössä saattaa olla vielä tähän tarkentavia määreitä, mutta sosiaalihuoltolaki määrittelee näin. Ja muissa tapauksissa tämä palvelutarpeen arvio on arvotettava viipymättä. Ja nimenomaan tässä on tarkoitus, että tehdään silloin alussa, jotta vältytään sitten siitä tilanteen kriisiytymiseltä ja pitkittymiseltä. Ja tärkeää on nyt tämä laajuus, että se tehdään sen asiakkaan tilanteen mukaisesti tarvittaessa omaisten, läheisten ja muiden toimijoiden kanssa. Laissa on määritelty, mitä siihen palvelutarpeen arviointiin pitää tulla. Se tehdään tietenkin kirjallisesti, annetaan asiakkaalle. Siihen tehdään se yhteenveto asiakkaan tilanteesta ja tuen tarpeesta. Määritellään, onko kyseessä lyhytaikaista tilapäistä toistuvaa vai pitkäaikaista tuen tarvetta, koska se vaikuttaa siihen, miten lähdetään toimimaan. Mikä se asiakkaan mielipide ja näkemys palvelun tarpeestaan on, ja myös tämä asiakkaan ja työntekijän arvio oma työntekijän tarpeesta. Eli siihen pitää ottaa jokaisessa asiakkuudessa heti kantaa, tarvitaanko oma työntekijä ja mikä se asiakkaan ajatus tästä asiasta on.
Joo, kiitos. Katson tätä kelloa, että minkä kerran puheaika. Tässä on tärkeää, että asiakkaalle selvitetään nämä yleisessä erityislainsäädännön mukaiset oikeudet ja velvollisuudet ja vaihtoehdot palveluiden toteuttamiseksi. Tämä on valtavan haastava säännös meille kentälle, koska sosiaalihuollon lainsäädäntö, erityislainsäädäntöinen, on niin laaja ja kattava. Ja sen takia tässä on tämä pykälä tähän, tulee myöhemmin, että käytetään riittävää yhteistyötä ja asiantuntemusta. Eli laki velvoittaa yhteistyökumppanit osallistumaan työntekijän pyynnöstä tähän mukaan, jotta se palvelun tarpeen arvio pystytään tekemään riittävän kattavasti. Oma työntekijä nimetään sosiaaliturvan mukaan asiakkaan tueksi. Se voi olla yhteyshenkilö tai se voi olla laajemmassakin roolissa, vähän riippuen tämän asiakkaan tarpeesta. Ja tässä on tavoite, että se pysyy koko sosiaalihuollon asiakkuuden ajan. Eli tällä turvattaisiin tämä asiakkaalta hyvin nouseva hätä, että ei tiedä keneen ottaa yhteyttä tai joutuu saman asian selittämään kauhean monelle. Oma työntekijä paikkaisi tämän tarpeen tässä. Ja koska tämä on nimenomaan se linkki sosiaalihuollon palvelukokonaisuuteen, niin oma työntekijällä pitää olla palveluiden kannalta tarkoituksenmukainen sosiaalihuollon ammatillinen kelpoisuus. Et ehkä vammaisessa palvelu- tai lainsäädäntöihin tulee taas tämä viimeinen kohta, että jos asiakkaalla on jo vastuutyöntekijä, niin kuin vammaispalvelulain tai vanhuspalvelulain kautta saattaa tulla, niin oma työntekijä ei tarvitse nimetä välttämättä. Toki se voi olla ja silloin voidaan työparina siinä työskennellä, mutta sitä ei ole silloin pakko, esimerkiksi lastensuojelusta tulee vastuutyöntekijä. Ja tässä on vielä korostettu näitä, että silloin kun puhutaan erityistä tukea tarvitsevasta henkilöstä, niin oma työntekijän tai hänen kanssaan asiakastyötä tekevän henkilön tulee olla sosiaalityöntekijä. Tällä haetaan sitä, että se sosiaalityön ammattilin osaaminen olisi käytettävissä nimenomaan niille asiakkaille, joiden se elämäntilanne ja palvelutarve on kaikesta monimutkaisin, että saadaan tämä osaaminen ja työnkuvat vastaamaan niin kuin tätä tarkoitusta. Ja tosiaan oma työntekijän tehtäviä voi määritellä sen asiakkaan tarpeiden mukaan, että joillekin riittää kevyempi rooli, mutta esimerkiksi nuorilla saattaa olla paljonkin sellaista, että se oma työntekijä on se, mikä kulkee siellä rinnalla ja hakee kotonta palveluihin ja on todella aktiivisesti siinä lähityössä mukana. Tähän viittasin jo aikaisemmin monialaiseen yhteistyöhön, eli asiakkaan suostumuksella on oltava yhteydessä muihin toimijoihin ja muilla toimijoilla on velvollisuus pyynnöstä osallistua palvelutarpeen arviointiin ja suunnitelman tekemiseen. Ja tässä ehkä tämä vammaispalveluiden rooli on yksi, mikä tässä tulee varmasti kunnallisessa toiminnassa muuttumaan, että sitä vammaispalveluiden osaamista tarvitaan niissä aikuissosiaalityössä ja lastensuojelupuolella. Ja jotenkin tämä yhteistyön tekeminen sosiaalihuollon sisällä tulee myös tämän pykälän osalta toivottavasti lisääntymään uudella tavalla. Eli tämä lainsäädäntöhän lähtee siitä, että kunnissa lähtyisi muodostumaan tämän kautta semmoisia palvelukokonaisuuksia, niin kuin lapsiperheiden palvelut tai ikääntyneiden palvelut, jossa olisi tarjolla monialaisesti näitä palveluita ja se liikkuminen ja palvelutarpeen arvioiminen sujuisi siellä mutkattomasti ja sitä osaamista olisi helposti saatavilla ilman, että täytyy mennä eri sektorilta toiselle. Läheisverkoston kartoittaminen, pykälä 43 on lähtee siitä sen asiakkaan tarpeesta, miten läheiset ihmiset osallistuvat asiakkaan tukemiseen. Ja tämmöinen ollaan tähän yhteydessä omaisiin asiakkaan suostumuksella, eikä myöskään omaisilla ole velvollisuutta auttaa. Mutta tämä on silloin tärkeä asia huomioida, koska monesti ne omaisten rooli voi olla siellä ihmisen tilanteessa hyvinkin merkittävä. Tämä voi tuoda myös esiin sen seikan, että omaisia ei ole, joka taas vaikuttaa sitten palveluiden järjestämiseen merkittävästi. Että omaisia voi kuulla ilman asiakkaan suostumusta vain näissä määritellyissä tilanteissa, jolloin tietoa tarvitaan lapsen edun vuoksi tai tieto on välttämätöntä palvelutarpeen selvittämiseksi, kun asiakas ei itse kykene vastaamaan omasta huolenpidostaan, terveydestä tai turvallisuudesta. Tuen tarpeisiin vastaavat sosiaalipalvelut on lueteltu pykälässä 14. En käy niitä tässä sen enempää läpi. Ne on nyt ehkä uudella tavalla määritelty osia semmoisia, mitä kunnassa on ennen tehty osana, niin se on nyt näkyy laissa. Että sinällään tämä on hyvä ja hieno pykälä, että tämä nostaa esiin sen, mitä työtä siellä sosiaalihuollossa tehdään. Ja tähän kuvaan on koottu nyt nämä keltaisella nämä sosiaalihuollon mainitsemat palvelut. Ja sitten täällä on tämä muun lainsäädännön mukaiset sosiaalipalvelut, jotka viittaavat näihin erityislainsäädäntöön, esimerkiksi lastensuojelulakiin tai vammaispalvelulakiin. Ja tämän
kuvan ajatuksena, että kaikki tämä sosiaalihuollon kenttä on sitä samaa yhteistä kokonaisuutta, jossa keskiössä on se asiakas ja asiakkaan palvelutarpeen arviointi ja asiakassuunnitelma. Ja kaikki nämä lainsäädännön, oli sitten yleislaki tai erislaki, niin käytetään sen asiakkaan hyväksi sen mukaan, kun se on tarpeellista ja järkevää. Ja nämä samat periaatteet, toimintaperiaatteet, ovat kaikille näille niin kuin osioille samanmukaiset. Että tässä haetaan myös sellaista yhteneväisyyttä tähän sosiaalihuollon toteuttamiseen. Ei ole mitään erillisiä saarekkeita enää, vaan kaikkiin petevät samat pelisäännöt, jos ei muuta ole erityislainsäädännössä määritelty. Kotipalvelupykälä tuli voimaan vuoden alusta ja sehän laajensi nyt huomattavasti lapsiperheille tätä kotipalveluoikeutta subjektiivisena etuutena silloin, kun nämä lain edellytykset täyttyvät. Ja tässä on nyt tällainen muotoilu, että kun kotipalvelu antaa sairauden, synnytyksen, vamman tai muun vastaavallisen toimintakykyä alentavan syyn tai erityisen perhe- tai elämäntilanteen perusteella, jotka tarvitsevat apua selviytyäkseen tässä ykkösmomentissa tarkoitus tehtävistä ja toiminnosta, niin tämä on huomattava muutos nyt siihen, mitä kunnissa tällä hetkellä esimerkiksi lapsiperheiden osalta kotipalvelua sovelletaan. Että tämä on oikeus, mikä aikaisemmin on lastensuojelulain mukana, on tuotu nyt tähän yleislainsäädäntöön. Tässä on vielä nämä tarpeet, jonka pohjalta sosiaalipalveluita tarjotaan. Mä en käy näitä nyt sen tarkemmin läpi, mutta tämä on sinänsä hyvä kuva, kun tässä on yhdellä slaidilla kaikki ne asiat, jonka vuoksi voi ohjata sosiaalihuoltoon ihmisen ja erityisen tarpeelle. Mä näyttää varmasti näille yhteistyökumppaneille, että tätä voisi jakaa niin on tietona siitä, että mitä sosiaalityö teki, että se on jotenkin jäänyt niin epäselväksi monelle, että mitä ne on ne asiat, joita sosiaalihuollon hoitaa ja vastaa. Niin tähän on määritelty niitä tarpeita, joissa sosiaalihuollon velvollisuus on selvittää ja auttaa, jossa se meidän alaan liittyvä osaaminen löytyy. Muutamia pykäliä vielä tähän ottanut, muun muassa sosiaalinen kuntoutus, joka on lainsäädännössä uusi käsite. Sitä on toki kunnissa aikaisemmin tehty, mutta tässä haetaan nimenomaan sitä tämmöistä palvelukokonaisuutta, jolla yhdistetään tämän yksilöllisen tuen ja toiminnallisen tuen yhdistävät palvelut. Eli selvitetään toimintakykyä ja kuntoutustarvetta, annetaan ohjausta neuvontaa tähän kuntoutukseen ja palveluiden yhteensovittamiseen, valmennetaan arkipäivän toiminnasta, tai ryhmätoimintaa ja muita tarvittavia palveluita. Eli tämä on tätä monialaista yhteistyötä, jotta saadaan sellaisia palvelukokonaisuuksia, jotka tätä sosiaalista kuntoutusta tukevia, että saadaan tämä niin kuin palvelu tuotettua, niin tätä ei voi tehdä yksin. Ja tämä on kai hyvä, että tämä on nostettu tämä lainsäädäntö, joka on vahvasti näkyviin, että tämä on yksi keskeinen tehtävä sosiaalihuollolle tuottaa näitä osallisuutta lisääviä palveluita ja vähentää syrjäytymistä, että mitä se konkreettisesti voi olla. Tämä on myös sillä tavalla tärkeä pykälä, että tämä on yksi niistä budjettilakiin liittyvistä, mihin on sosiaalihuoltoon varattu nyt ylimääräistä rahaa. Eli tässä on lähtökohta ajatus ollut, että esimerkiksi nuoriin kohdennetaan nyt näitä palveluita aikaisempaa laajemmin ja kuntien tulee palkata sosiaalityöntekijä, sosiaaliohjaajia ja järjestää tätä palvelua enemmän, niin tähän on varattu noin 8 miljoonaa euroa, josta 4 miljoonaa euroa on kuntien tavallaan omia menolisäyksiä, mutta valtionosuuksien kautta on määrärahan lisäys. Liikkumista tukevat palvelut on noussut myös sosiaalihuoltolakiin nyt uutena pykälänä. Aikaisemminhan on ollut kotipalvelun sisällä, kotipalvelun tukipalveluna, mutta nyt tämä on omana kohtanaan sosiaalihuoltolaissa. Ja tämä on tarkoitettu henkilöille, jotka eivät kykene itsenäisesti käyttämään julkisia liikennevälineitä alentuneen toimintakyvyn, sairauden, vamman perusteella ja tarvitsevat palvelua joka päivä sen elämään liittyvän syyn takia. Tämä on määrähansiirroinen palvelu, mutta lähtökohtaisesti mitään ryhmää ei voi kategorisesti sulkea tästä palvelusta ulos. Ja tässä on laajennettu sitä aikaisempien tämän pelkän taksikuljetusten korvaamisen lisäksi myös, että tämä palvelu voi olla ihan sitä ohjausta ja tukea, harjoittelemista, saattajapalveluita, ryhmäkuljetuksia. Tämä on monimuotoisempaa palveluiden järjestämistä. Ja aina tietysti ensisijasta on tämä julkisen joukkoliikenteen käyttö ja kutsuliikenne. Ja tällä nimenomaan haetaan nyt sitä väliinputoamisen vähentämistä, että jos aikaisemmin, tai tämä mahdollistaa sen, että sosiaalitulain mukaisesti on näitä palveluita mahdollista saada, jos ei niihin erityislainsäädännön puolesta
kriteerit niin sanotusti täytyy, niin sosiaalihuoltolaki katsoo asiaa sitten vähän laveammin. Sitten on vielä muita 28 pykälä muut sosiaalipalvelut tarkoittaa, että kunta voi kehitellä myös muita sosiaalipalveluita, jos näkee, mikä auttaa asiakkaan tämän tarpeisiin, niin antaa mahdollisuuden kehittää niitä, että mitään sellaista, että nojalla kuntien tai hyvä kehitystyö, mitä on tehty, niin on mahdollista jatkossakin. Että tässä on vielä mainittu erityksenä lomanviettopalvelut ja tukea lomanvieton järjestämisen näin vaikeassa perhetilanteessa tai pitkäaikaisen sairauden, vamman tai muun vastaavan perusteella. Ja edelleen tämä erityistä tukea tarvitseville lapsille tai perheelle voidaan järjestää vertaisryhmätoimintaa ja tukihenkilö ja tukihenkilöperheitä ihan sosiaalihuoltolain nojalla. Kaiken kaikkiaan tämä lapsiperheiden saama tuki nyt tässä sosiaalihuoltolaissa laajenee, eli tämä siirtää tänne painopistettä yleisiin perhepalveluihin ilman lastensuojelun asukkuutta. Et uutena tehtävänä tulee lapsi- ja vanhemman välisten tapaamisten valvonta kunnalle, mutta muuten tämä edellyttää niiden ehkä olemassa olevien perhepalveluiden niin aikaisempaa niin kun helpompaa myöntämistä tai että niitä saisi vahvemmin tämän yleislainsäädännön kautta. Siinä on tietysti se tavoite, että näiden erityislainsäädännön mukaisesti lastensuojelun tarve vähenee, kun näitä ehkäiseviä palveluita voi saada aikaisempaa helpommin. Asiakasmaksujen osalta tässä ei niin kuin suuria muutoksia ollut, että esimerkiksi sosiaalinen kuntoutuspykälä on päivitetty tänne asiakasmaksulakiin. Että tässä ei ole mitään muutoksia tapahtunut muuten. Sitten on tietysti tämä sosiaali- ja terveydenhuollon yhteiset palvelut, joka nyt on tässä vielä täsmennetty näiden hoitotakuita osalta koskevien säännösten mukaan, että vaikka puhutaan sosiaalinen yksiköstä ja siellä on terveydenhuollon palvelut osana sitä, esimerkiksi asumispalvelut, niin se terveydenhuoltoon liittyvät hoitotakuut, niitä tulee toteuttaa myös siellä sosiaalihuollon yksikössä. Eli kaikissa tilanteissa on sovellettava niitä säännöksiä, jotka parhaiten turvaavat tuen tarpeita vastaavat palvelut tai lääketieteellisen tarpeen mukaisen hoidon. Et ei voi mennä sen taakse, että hoitotakuu ei koske meitä, koska olemme sosiaalihuollon yksikkö, että se on nyt tämän osalta korjattu. Pykälä 44 liittyy asiakkaan hoidossa oleviin henkilöihin ja tämä velvoittaa selvittämään tämän asiakkaan hoidossa olevan lapsen tai muun henkilön hoidon ja tuen tarpeen erityisesti näissä tilanteissa, kun asiakkaan antaa laitos- tai avohuollon palveluita ja asiakkaan kyky huolehtia on heikentynyt. Et erityisesti mielenterveys- ja päihdehuollon palvelut on tässä lainsäädössä nostettu esille samoin kuin tämä tutkintavankeuden tai vankeusrangaistuksen aikana. Ja tämä velvoittaa toki niin kuin ensisijassa näitä esimerkiksi rikosseuraamusvirastosta ja mielenterveys- ja päihdepalveluita, että siellä lähdetään selvittämään tätä asiaa. Ja jos ei sitä pystytä siellä selvittämään, niin silloin tämä yhteys asiaa sosiaalipalveluihin tulee toteutettavaksi. Vielä muutama pykälä. Eli vanhan sosiaalitakin jää joitain pykäliä voimaan sen takia, että niihin liittyvä lainsäädäntötyö tai kehittämistyö on voimakkaasti kesken. Esimerkiksi nämä pykälät 27d, vammaisten henkilön työllistämistä tukeva toiminta, ja 27e, vammaisten henkilön työtoimintaa koskevat pykälät, jäävät sinne vanhaan lainsäädäntöön edelleen voimaan. Ja tämä liittyy siitä, että tällä hetkellä on menossa tämä niin sanottu TEOS-työryhmän työskentely, eli sosiaalihuollon työelämä osallisuutta tukevan lainsäädännön ja palvelujärjestelmän uudistamistarpeiden selvittely. Ja siinä on lopputyöryhmä jätetty nyt syksyllä, ja se on kommentointikierroksella tällä hetkellä. Eli tätä suosittelen, että tutustutte tällä hetkellä tosiaan niitä kommentteja voi antaa mielellään, otetaan palautetta, että tässä työryhmän sisällä on lakiehdotus, mutta tämä on tosiaan nyt vielä siinä vaiheessa, että tätä vielä muokataan ja ehkä seuraavalla hallituskaudella sitten tätä asiaa lähdetään viemään eteenpäin. Eli tässä TEOS-työryhmän ehdotuksessa on se ajatus, että esitetään uutta erityislakia, joka korvaisi näitä nyt aika sirpaleisesti eri lainsäädäntöihin ripotellut työtoimintaan ja sosiaalisen kuntoutuksen ja työelämään valmiuksiin parantamiseen liittyviä pykäliä, muun muassa laki kuntouttavasta työtoiminnasta ja sitten nämä kyseiset 27d ja e pykälät ja kehitysvammaisten työtoiminta ja työvalmennukseen liittyvät lainkohdat ja vaikeavammaisten päivätoiminta-asiat. Että näitä nyt mietitään, että miten nämä voitaisiin järkevämmin ja selkeämmin ja yhdenmukaisemmin järjestää. Tähän kannattaa tutustua tosiaan ja laittaa kommentteja tulemaan.
Vielä tähän ehkä yhteenvedetty tämä vammaispalvelut ja sosiaalihuoltolaki kaiken kaikkiaan, että se vammaispalvelut koskeva erityislainsäädäntö tulee sovellettavaksi silloin, jos vammainen henkilö ei saa vammastaan tai sairaudestaan johtuvaan tuen tarpeeseen muun lailla noilla riittäviä eikä sopivia palveluita. Et sosiaalihuoltolaki on yleislaki ja tietysti yleislaki on aina se lähtökohta palvelutarpeen arvioinnissa, mutta sitten tulee säädettävästä erityislainsäädäntö näin. Nimenomaan sosiaalituki tuo parannuksen niille henkilöille, jotka eivät tämän erityislainsäädännön perusteella saa palveluita. Vaikeavammaisen määrittely ja raja on aika korkealla ja siinä sitä niin sanottua harmaata vyöhykettä aikaisemmin on tuolla kunnissa tuskailtu, että mistä niitä palveluita saadaan. Nyt tämä selkeyttää ja vahvistaa näiden ihmisten asemaa ihan merkittävästi. Ja myös näiden perheiden, jossa on vammaisia lapsia, niin näitä ehkäisiä palveluita on mahdollista saada myös sosiaalihuoltolain nojalla. Ja lastensuojeluasiakkaus tulee kuvioon vain siinä vaiheessa, että ne lastensuojelun mukaiset perusteet tulee tarpeena niistä sitten tarvittaessa. Kuulette tuossa jatkossa vähän enemmän. Ihan tämä viimeinen lasi, että meillä tosiaan nämä koulutuskierrokset jatkuu ja niistä ehkä uutta tietoa sen verran, että jos olette seuranneet, niin aika nopeasti ovat koulutuspäivät täyttyneet. Että Jyväskylään ja Tampereelle tai Turkuun olemme saaneet lisäpaikkoja, että niiden paikat nämä aukeaa vielä uudestaan. Mutta tällä hetkellä nettisivuilla on nyt se Helsingin koulutuksen linkki jo auki, että sen tallenteen tästä koulutuksesta voi katsoa sieltä, jos haluatte tarkempaa tietoa. Tästä tuli nyt hyvin pähkinän kuoressa näitä asioita, mitä siellä koulutuksessa käydään. Ja edelleen kysymyksiä tarkempia voi Lotta Hämeen Anttilalle laittaa sähköpostitse. Näin, mutta mun osaltani kiitos. Kiitoksia.